No niin, äitin nassukat, niin tämä on se blogi siitä kirjan kirjoittamisesta. Sitähän tehtiin tuossa viime yönä, kun kaveri tuli sylliin nukkumaan, niin kirja lähti siihen, että se on autofiktio, mutta historiallinen romaani, koska uskon sielunvaellukseen, niin siitä tuleekin mielenkiintoinen kappale, se ainakin 1500-luvulta lähtee ja päättyy ehkä jonnekin 2050-luvulle, ja siinä hypitään sitten. Juntusen Paulilla pallaa persen monta kertaa ja tuuli pieksää perseen moneen kertaan ja välillä itketään ja välillä nauretaan. Tämmöstä se on tämä kirjan kirjoittaminen, sitä pitää tehdä, että keksii jotain. Aamukahaaveilta 100 kari kuitti.